Ei uskoisi, että ketkulla on. Nyt on 2 lierroa samassa päässä. Vähän se ääni, nyt puhutaan siihen. Se on ääni. No. Tähän saa puhua. No niin, sitä. 2 lierroa on peräkkäin tuossa. Vierekkäin. Ja on niinku partiopoika, toinen katsoo silmät vetestää näkyy, kun toinen sapi kallaa. Ja Saapi, ei se ole vielä soa. kai sinä isä ymmärrät, että se karkkaisi se kala. Siihen toloppaa kiettää. Niin. Kato, eipä itellä jarruja. Pyörätti jarru tiukan. Sillä on siitä. Ja varmaan tuolta vielä. Se pysähti tuolla. Se on niinku potki ihan siinä. Niinku noksahteli siinä. No miten tuo jarru? Melkein siinä. Kai sinä muistat, että siinä on se vaijeri. Harjoittelemaan, kun se tuli tuohon. Haavimies. Harjoittelua perkin. Ei saatana se on. Ei. On kyllä eka kertaa näkyy haavissa olla. Nyt. Nyt